ja Lehto. Karhun viisikko on taas Kinnard, Sarcevic, Williams, Davis ja Lehtoranta. Ja sitten mennään. Heinonen ottaa kakkosen, pistää sen ohi. Kinnard käy poimimassa pallon. Pullock on takana siellä vaanimassa. Sitä löytyy Koivisto. Mitä tekee Mikko Koivisto? Mikko Koivisto jatkaa siihen, minkä jäi Kouvolassa. Pistää kolmosen sisään. Uutta aikaa. Niin tämä nyt varsinaisesti tempoa tuo lisää. Nyt on Hendersonilla jälleen tilaa. Koivisto pääsee vähän väliin. Sitten Pekkalan on pakko ottaa kolmonen ja Ville Pekkola pistää sen sisään. Et nyt kolmeen pisteeseen pyrit ottaa takaisin kentälle Antero Lehdon, joten ehkä siihen saadaan hieman lisää virtaa. Sarcevic Kanervolle. Hienosti leikkaa korille vantta ja Kanerva syöttää pallokoriin. 26-27. Jätän, mutta pallo jäi Kanervolle. Kanervon potkuhypäri menee ohitse. Sitä ei pysty Trautman pitämään. Sieltä lähtee Bullock ja Bullock. Kinnard laidassa. Mitä tekee Kinnard Heinosta vastaan? Kinnard puskee. Tuosta pitää jo heittää. Ja heittää. Heittokellokin soi, mutta pallo koriin. Kiertää. Ei jää pallo Karhulle. Kinnard suojaa hyvin palloa. Ei pääse Davis ottamaan sitä pois. Ja näin. Kukaan ei pysäytä tästä jälleen. Sitten yrittää häntä, mutta Bullock on härkemäisen vahva. Sitten hienosti siitä kyllä. Sarcevic nostaa kädensä ja Kinnard ottaa pallon. Purjehtii korille ja pistää pallon koriin. 39-36. Nopeasti pyörintö tulee hyökkäyspäähän Kaveen. Löytää Lehdon. Sitten Bullock. Hienosti liikkuu pallo kyllä pyörinnöllä Kaveen. Lähtee korille, jättää sen siihen Hendersonille ja Henderson pistää donkin sisään. Kimmoisa kaveri tämä Henderson ja pallo koriin. Ei ota heittoa, odottaa, että hieman kone lämpenee. Vanttaja löytää Kinnardin, mitä tekee Kinnard. Lähtee korille ja Henderson. Henderson jää paikalle ja ei voi rikkoa kolmella virheellä, joten Kinnard päättää tuon donkin. Rille ottaa oman levypallonsa. Ei pistä vieläkään palloa koriin ja näin se jää Trautmanille. Sitten Kinnard selän takaa korin alle. Trautman Kanervan syötöstä ja pallo koriin. 51-43. Lehto pyörii ympäri kenttää. Karhu jatkaa paikassa. Siellä Kanerva näyttää, että sinne päin. Williams. Henderson aivan vapaana korinalta. Loistava syöttö Damon Williamsilta. Kinnard kääntää Bullockille. Bullock Kinnardia vastaan. Bullock ottaa kolmosen. Ja toinen kolmonen peräkkäin sisään. Nathan Bullock. Williams. Henderson päin ja päin. Davisia. Sitten Williams kiertää siinä Trautmanin. Ja Williams pistää pallon koriin. Näin, helppoa se on. Kinnard menee sitä Kinnardin ohi helposti, alla on aivan vapaana Bullock ja Bullock jonkaa pallon koriin. Se oli helpon näköistä sinne. Kanervoa haetaan ilmeisesti, sieltä se löytää, mutta hyvin vaihtaa. Sarcevic löytää sieltä Trautmania ja Trautman päättää tuo donkkiin ja Bullockille siitä virhe. Lukas Trautman lyö pallon alaspäin. Ratkaisuihin Sarcevic. Nyt siellä kyllä Kinnard ja Bullock tönivät toisiaan aika pahasti. Nyt löytyy sieltä alta Trautman. Bullock torjunnassa. Puolustuspäähän mennään. Kinnard ottaa virheen. Toinen ohi, mutta Henderson käy kaappaamassa levypallon. Nyt pyrinnällä mahdollisuus nostaa kolmosella johtoon Williams korille. Ja pistää pallon koriin. Tilanne tasan. 30 sekuntia. Tilanne tasan. Mitä tekee Karhu? Nyt on Bullock siinä sitten Sarcevicia vastaan. Kinnard näyttää, että pistä tähän näin. Kinnard häntä vastassa. Nyt on koko eroa. Kinnard ottaa kääntöhyperi. Vaikea heitto. Mitä tekee Lehtoranta? Ei saa pallo koriin. Pallo pyrinnölle. 4 sekuntia, 3 sekuntia. Mennäänkö jatkoajalle? Mitä tekee Williams? Ei mene koriin. Jatkoaika. Myös tässä jatkoajalla Williams. Kanervo puolustaa häntä. Mitä tekee Williams? Harhauttaa, Kanervo puolustaa. Williams pistää ohitse, mutta Henderson jälleen hakemassa levypalloa ja nostaa pallon koriin. Siellä Henderson pyörii hänelläkin yli 10 levypalloa jo pitkälti varmasti tässä ottelussa. Kanervo kolmonen kaukaa. Sukkaa. Ja Sarcevicin vuoro. Hänen heittonsa ei tule rautaan. Kinnard pallon kanssa. 2 pistettä. 80-78. Minuutti 45. Bullock. Bullock jyrää sieltä
Lehtorannan yli. Ja Bullock pistää. Bullock jyrää siellä Lehtorannan yli, nostaa pallo. Näin, tämä ratkeaa tähän tämä ottelu hyökkäykseen. Pyrinölle tulee mahdollisuus yrittää voittoa. Mitä tekee Williams? 10 sekuntia. Williams nostaa Lehtoranta. Williams Lehtoranta puolustaa. Williams pistää pallon koriin ja aikalisä karhu. Sitten jatketaan viimeiset 5,4 sekuntia. Löytyykö kanelua tilaa? Trautman. Sarcevic. Nyt pitää olla nopea. Mitä tekee Bojan? Ottaa kakkosen ja pistää sen sisään! Ai ai ai, mikä loppuratkaisu jälleen karhulta. Bojan Sarcevic pistää pallon koriin ja karhulle voitto. 85-84. Jälleen karhulle tiukkaakin tiukempi voitto ja toinen ottelu putkiin. Ja tällä kertaa sankarina Bojan Sarcevic.